Hellurei, käydään parit lahjoitukset tuossa vastaanottamassa ja sitten vähän katellaan sitä Young Guns-tiimiä, minkä mä tuossa on nyt kasaillut. Mä sinne eilen parit pelaajat ostelin. Sitten tähän Hutin etusivuhomman, eli paketti on tullut, ei yllätä yhtään. Sitten on Bobia, Jean Gabrielia. Nääkin alkaa toisaalta sillä aika turhia kortteja vähän sen tässä vaiheessa olla, mutta ei aa niitähän työntää. Sitten siinä on Vegasin jengiä viikon joukkueessa, ja eikös nämä justiinsa ollut tossa vähän aika sitten kaikki saatavina merkkipaalukortteina, ja nyt näitä on käsittääkseni sitten korotettu jokaista niin kuin yksi pykälä tai jotain semmoista. Näin muistelisin, mutta kyllä nämäkin kortit näyttää niin synkiltä, oikeastaan yhtä synkiltä kuin mitä tämä hutti tässä vaiheessa, että en mä tiedä. Eikö EA sitten keksinyt mitään muuta kuin tommosen viikon joukkueen, mutta tosissaan mennään siihen Young Guns-jengin pariin ja katsotaan mitä kaikkea meillä siellä nyt sitten on. Eli tämä nyt on oikeastaan tämä hyökkäys samassa kuosissa kuin mitä se oli siinä aikaisemmalla videolla. Katsotaan nyt vielä, että noi kaikki on sitten oikeasti max niitä 24. Puljujärvi 18, Dubois 18, Kutservi 23, Panarin 24, McDavid 19, Tarasenko 24. Tarasenkohan käsittääkseni on jo 25, mutta tuossa kortissa ikä on 24, niin siksi se on siinä, jos joku ihmettelee. Sitten on Pasta parikymppinen, Matthews 19, Johnny Hockey 23, Laine 18, Strome 19 ja Frosti 17. Et ainakin noitten korttien mukaan niin ikähaitari pitäisi olla ihan niin kuin sovittiinkin, tai mä itse asiassa minkä mä päätin. Mutta sitten mitä mä ostin tänne uusia pelaajia, niin mä ostin tämän Colton Paraikon, koska mä en oo tätä 94 Paraikoa muistaakseni ikinä testannut. Mä oon testannut sitä silloin, kun se oli, mikäköhän se nyt oli, se olisiko ollut 90 kokonaisuus tai joku vastaava, mutta se ei kuitenkaan ollut niin kuin näin hyvä, mitä se nytten on. Sitten tässä on tämä juolevi. Nämä kortit on tässä myöskin nyt sen takia, koska en ole testannut aikaisemmin kumpaakaan kaveria. Sitten Ekbladin ostin kanssa. Onko yhden pelin pelannut tällä 94 Ekbladilla joskus? Todella kauan sitten. Ei mitään muistikuvaa pelaajasta, kuinka hyvä on. Ja sitten mulla oli tuolla kokoelmissa tää Thomas Chabotti, niin otin sen siihen kanssa. Ja katsotaan vielä näitten nää iät tosta 23, 18, 17, 17, 20 ja 19. Ja valinnanvaraahan tähän joukkueeseen olisi ollut aivan pilvin pimein sinne. Siellä olisi niitä totujakin ollut vaikka ja sun mitä, mutta mä en nyt viittinyt tähän alkaa ostelemaan sillain kauheasti mitään, koska mulla nyt sattuu olemaan niin paljon näitä kortteja, mitkä just tähän jengiin pystyy lätkästä. Mulla olisi siellä vielä Mikael Granlundistakin se avartsikortti ja mitähän muuta mulla nyt olisi, että mä voisin nyt, jos se komppi nyt huomenna sitten alkaa tai jos siitä enää tulee uutta rundia, niin sitten voitaisiin siinä mennä testailemaan huomenna tätä joukkuetta. Katsotaan ne maalivahdit. Siellä on Murri Matti ihan sen takia, koska tästä kortista on vaan tullut mun suosikki maalivahti tässä pelissä. On aivan älyttömän hyvä. Ja sitten tää Forsberg nyt tässä on lähinnä vaan sen takia, että kun se sattui tuolta kokoelmasta löytymään ja ikäkin natsas, niin laitoin sen nyt siihen. Ei sen suurempia syitä ole sille kakkosmaalivahdille. Niin. No eipä tästä joukkueesta nyt varmaan sillä lailla mitään todella mielenkiintoiselta näyttää, vai
mitä olette mieltä, jättäkää kommenttia. Täällä on tosi paljon pelaajia, millä en ole aikaisemmin pelannut. Paraikolla tällä kortilla en koskaan, Juolevilla yhden matsin ainoastaan, Välimäellä ja Fuutella en ensimmäistäkään peliä, Sabotilla en yhtään peliä ole pelannut, Ekbladilla vissiin nippanappasen yhden matsin, no Kutserovilla on pelannut todella todella paljon, Dubualla yhden matsin, silloin kun tein sen pelasin, Puljujärvellä on jo monta peliä hakannut, niin kuin näilläkin kavereilla, Pasternakalla kanssa muutamia matseja. Tällä Matthewsillä en pelin peliä, toki on Austin Matthewsillä pelannut aikaisemmin. Myöskään tällä Laineella en ole pelannut ensimmäistäkään ottelua. Tokihan mulla oli silloin se 99 Laine joskus, että aika lailla varmasti samankaltainen. Enkä tällä Stromella mulla oli se, mikähän se oli, olisiko se ollut 88 Strome silloin, enkä tällä Frostillakaan ole pelannut, että täällä on paljon uusia tuttavuuksia mulle. Ja se tekee tosta joukkueesta mun mielestä todella mielenkiintoisen. Katsotaan vielä, mulla on myös toinenkin joukkue täällä, eli mennään tänne hallitse kokoonpanoon. Sitten, eli mä väsään nytten myös Hawks-tiimiä tän Young Guns-jengin ohella. Ja tosta eilisestä videosta, en muista kummasta niistä, niin sitten bongasin jonkun katsojan kommentin, että olisi kiva nähdä, kun pelaisit täydellä Hawks-joukkueella. Niin, nämä on hyviä kommentteja. Mä luen todella paljon noita mun videon kommentteja ja yritän aina ehtiä vastailemaan kaikille. Toki siellä välillä nyt menee kommentteja ohi, kun niitä tulee välillä niin paljon ja näin poispäin, mutta mulle saa totta kai jättää ideoita ja mä voin tehdä näitä tämmösiä kaiken näköisiä teemajengejä ja kaikkia muitakin ihan niin paljon kuin mulla vaan rahkeet riittää ja kolikot riittää ja tällä tavalla, niin se kyllä onnistuu. Että jos nyt joku haluaa, sanotaan vaikka San Jose-tiimin, niin jos mulla riittää siihen rahat ja mä koen sen itse semmosena hauskana ideana, niin totta kai, miksi ei. Koska teillähän näitä videoita tehdään, enhän mä näitä itselleni tee. Koska jos näitä ei kukaan kattois, niin enhän mä nyt... Niin, no ymmärsitte, ei mitään järkeä itselleensä kuvailla. Elikkä meillä on tässä ykkösessä Hawksi kentässä niin Panarini, Tavesi ja Keini. Tähän paikkaan mun pitäisi ostaa vielä tää Patrick Sharpi. Sitä nyt ei marketissa ollut, sitä viikonloppuna oli vaikka kuinka monta kipaletta, niin se tulee sitten tähän jossakin välissä, kunhan mä nyt sen saan hankittua. Ja jos en saa sitä hankittua, niin kyllä on aika pettynyt, koska se on yksi semmosista korteista, mitä mä oon halunnut todella pitkään testata. Se vaan näyttää niin jotenkin jumalaiselta se Sharpin kortti, että sitä vaan on pakko päästä ennen kuin tää NR loppuu, niin testaamaan. Tältä näyttää sitten kolmoskenttä. En vielä ole päättänyt. Mä vaan nyt lätkin näitä tänne vähän sillain, niin kuin, että miten mä nyt suurin piirtein haluaisin, miltä tää jengi näyttäisi. Krugeri on täällä nytten sit sen takia, koska aloitukset 8-5 ja ei kauheasti löytynyt noita Hawksin pelaajia, kello olisi oikeasti ollut hyvät aloitukset. Tavesillä totta kai hyvät 9-5 ja sitten Bradillä oliko 9-7, ei kun 8-7 siis totta kai, eikä 9-7. Niin, ei ole kovin kovia aloittajia, että Markus Kruger oli sitten niin kuin ainut tommonen järkevä. No voidaan katsoa tästä vaikka näitä aloituksia, niin on täällä kyllä niin kuin aika heikkoa. Et Amonte nyt oli sillain vielä jollain, no ei tätäkään voi ok sanoa, kun on 80 noin aloitukset, mutta jotain Havlattiakaan ei ikäpäivänä voi laittaa 6-7 aloituksilla. Tää Roenikki olisi kans ihan niinku nippanappa 79. Tää Kruger on siinä mielessä hyvä, että on tämmönen ihan
ihan perus OK-kortti, 85 aloitukset, Saadillakin 6-7, et tosi vaikea oli löytää noita senttereitä, niitä ei ikävä kyllä vaan ole, ja sitten vielä yksi murheen kryyni tää, tää pakkiosasto. Meillä on siellä Rosival, Forsling. Joskus on käyttänyt näitä kahta sankaria ja voin sanoa, että ai ai, on erittäin huonoja kortteja. Sitten Seabrookistakin olisi ollut se 91 versio. Sitä yritin tuossa ostella joltain katsojilta, mutta eihän ne sitä sitten suostunut myymään. Myymään. Hinta oli sen verran ehkä omasta mielestä raju, että jos tänään ostin tämän Duncan Keatin 140 tonnia, niin 91 Seabrookista ei montaa sataa tonnia viitin maksaa. Tää oli vaan 50 tonnia tää Seabrookki, niin tää nyt saa luvan kelvata. Sitten täällä on oikeastaan synergioiden takia on tuo Forslingi ja Kämppeli kanssa. Mulla olisi Kämppelistäkin se 86 kortti ja sen mä otan varmaan sitten käyttöön, jos mä jostain nyt saan haalittua sen 91 Seabrookin. Ja Hossa tässä nyt ei ole sen takia, koska mä nyt haluan kumminkin tällä joukkueella pitää sen Team Wheelin päällä. Mulla ei oikeastaan ole mitään väliä. Totta kai mä voisin ostaa sen All Stars Kanein, koska sillä oli tupla Team Wheel 96 kokonaisuus. Mutta jotenkin mä haluan silti, että tässä joukkueessa on toi 99 Kane, koska se on mun suosikkipelaaja. Niin. Pidän sen siinä. Mutta jos saan sen 91 Brent Seabrookin jostain, niin sitten lähtee täältä Forslingi pois ja mä otan Hossan sinne pakistoon. Hossa on hyvä pakin tontilla. Mulla oli joskus se 89 Hossa siinä hetken aikaa ja se toimi ihan hyvin. Mutta se siitä Havksi-tiimistä. Niin me ei muuten katsottu niitä maalivahteja. Nehän me voitais vielä katsoa, että ketä meillä siellä oli. Elikkä Emery ja Crawfordi. Crawfordistakin olisi ollut se 91, mutta niitäkään ei ollut marketissa, niin se nyt on ihan se ja sama olkoot. Toi 90 ei se nyt yhden pykälän päälle ole. Laitetaan toi tohon valmiiksi odottelemaan sit huomista. Ja mennään vastaanottaa nyt niitä lahjoituksia. Tässä on sen verran pitkään jo lätisty, että video venähtää luvattoman pitkäksi, ja meillä on ensimmäisen lahjoituksen tehnyt sen niminen kaveri kuin Lerso 12, ja kaveri halusi, että jos mä voisin vähän mainostaa sen Instagrammi-tiliä, niin kyllä se onnistuu, eli semmonen Instagrammi-tili kuin alaviiva Lerso 12, se on nyt mainittu, ja katsotaan, että mitä kaveri on meille keksinyt laittaa. Siellä on Niklas Backström, Paul Stastny, Mitchell Marner ja Colton Paraiko, 87 ja 983 kolikoita. Kiitoksia erittäin paljon. Hyväksytään tästä näin. Hyviä pelimiehiä. Sitten mennään. Missä se nyt on se viesti? Noin. Eli tämä lahjoitus on tullut sen nimiseltä kaverilta kuin Makee 543, ja kaveri laittoi tuossa pleikkarin kautta viestiä, että hän haluaisi lahjoituksen tehdä, että passaako, ja sitten mä vastasin, että totta kai se passaa ja näin poispäin. Ja se kirjoitti siihen vielä, että haluaa mulle parit pelaajat laittaa tähän Young Guns tiimiin. Ja sitten kirjoitti, että jos sen tykkää niistä tai käyttöön, niin voi sitten myydä halutessa, niin mennään katsoa mitä siellä on. Oi. Nyt on. Ai. Siinä on Suomen logo, Havksin logo ja Coast ja Severson ja 6088 kolikko on. Ai. Siis tässä on just niinku, miten voi kaveri näin hyvin oikeesti? Sitä on pakko olla joku ennustaja tai jotain ajatusten lukija, koska tässä on just pari semmoista korttia, mitkä mä meinasin eilen, kun mä tätä
pakkeja tuossa funtsia ihmetteli Jontunkaa mikissä lätistiin, niin just Jontulle sanoi, että toi Coasti voisi olla kyllä ihan piru hyvä, että ei ole tuota 96 tullut kokeiltu, ja samoin tuo Severson niin voisi olla kans ihan pirun kova, sitäkään en ole kokeillut, niin nyt ne sitten tulee täältä. Wow, oikeasti kiitos, kiitos, erittäin isot kiitokset, aivan mahtava, aivan mahtava, ihan sata varmasti tulee muuten testiin nämä jätkät. Kiitos. Ai ai. Kyllä, kyllä oli niinku ihan puhdas yllätys. Jotenkin se, mä sain siitä viestistä jotenkin semmoisen mielikuvan, että ne olisi jotain niinku reilusti alle 90 ne pelaajat. Kun tosissaan kaveri vielä laittoi, että jos ei ole käyttöä, niin myy vaikka tai jotain, mutta joo, todellakin tulee. Ja muistakaa, huomenna arvotaan nämä pelaajat tästä, eli Fute, Kuznetsov, Emery, Sullivan, Pysyykki, Gravesi, Wendell Clarkki ja sitten tää Price. Niin, niin. Niin ja Bure, totta kai, sanoinko mä sen. Oho, ei lähetetä Bureita kokoelmaan, eli huomenna sitten jossain välissä, kunhan mä nyt ehin kuvailla sit sen giveaway-pätkän, niin noi lähtee sitten teille jakoon. Pitäisikö meidän vielä käydä tossa, siinä tiimissä katsomassa, että kenen paikoille me voitais laittaa noi uudet äijät. On kyllä pirun mielenkiintoisia pelaajia, Coasti varsinkin, koska se on vaan niin pirun nopea. Ootas, mutta kun mä en ole tätä sabottiakaan ikinä testannut, mä haluaisin sitäkin testaa, en mä vois senkään, enkä mun Välimäen paikallekaan. Mutta toisaalta se on niin pieni ukko, et. Voitais oikeastaan laittaa se Coasti tänne Frostin tilalle. Sehän menee varmasti kyllä niinku hyökkäjästä kokonsa puolesta. Ja voi olla, että se on oikeastaan parempikin just näin. Että se on nimenomaan sitten hyökkäjänä. Katsotaan tosta vielä. Joo, on se sen verran pieni kaveri, että se tulee nyt siihen Frostin tilalle. Kokeillaan Frostia sitten myöhemmin. Ja koska mä oon tätä Ekbladiakin testannut, niin laitetaan se Seversoni nytten tähän sitten. Missä on Severson? Siinä. Katsotaan vielä ne synergiat. No, pommittaja-synergia, eipä sen niin väliä. Sen verran hyviä ukkoja on kuitenkin tässä tiimissä, ettei se synergiat enää oikeastaan tunnu missään. Mutta jees, kiitoksia vielä lahjoittajille ja kiitos kun katsoit videon ja nähdään huomenna. Morjens.